Asutko sinä täällä? Asutko sinä täällä? Minä tunnistin Annan kuvasta. Minä tunnistin Annan kuvasta. Minä olen syömässä. Minä olen syömässä. Minä nukuin kuin tukki. Minä nukuin kuin tukki. Nukuin kuin tukki. Nukuin kuin tukki. En tiedä. En tiedä. Minä myyn kirjani hänelle. Minä myyn kirjani hänelle. Kuuletko tuota ääntä? Kuuletko tuota ääntä? Anna minun yrittää. Anna minun yrittää. Hänellä on kiire. Hänellä on kiire. Mitä hän sanoi? Mitä hän sanoi? Minä laitoin TV:n päälle. Minä laitoin TV:n päälle. Tänään tulee. Tänään tulee. Milloin aloitit harrastuksesi? Milloin aloitit harrastuksesi? Milloin aloitit harrastuksesi? Kuka muu oli siellä? Kuka muu oli siellä? Minä teen samat asiat joka päivä. Minä teen samat asiat joka päivä. Mikä on sinun osoite? Mikä on sinun osoite? Onko sinulla sähköpostiosoitetta? Onko sinulla sähköpostiosoitetta? Minä olen kuullut paljon sinusta. Minä olen kuullut paljon sinusta.